Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan historian keskiään Eurooppaa käsittelevän jakson kertausta. Eli tarkoituksena on vielä kerran vetää yhteen pääasiat näistä historian kappaleista 1-8, jotka käsittelee siis elämää keskiään Euroopassa. Ja ensimmäisenä tähän olen piirtänyt tämmöisen aikajanan, joka alkaa tuolta vuodesta 476, eli siitä kun Rooman valtakunta jakautui Itä-Roomaan ja Länsi-Roomaan. Ja tämä aikana jatkuu aina tänne meidän aikaan asti, joka nyt on tällä hetkellä vuosi 2008. Tähän päälle on sitten vielä merkinnyt keskiajan, joka katsotaan alkaneeksi juuri siinä, kun Rooman valtakunta hajosi kahteen osaan vuonna 476. Ja sitten katsotaan jatkuneen tuonne 1500-luvun tienoille. Se on aika hankala sanoa mitään täsmällistä kellon lyömää, meillä on keskiaikaus loppunut, koska maailma muuttui vähän, elämä muuttui vähän eri tahtiin eri puolilla Eurooppaa. Mutta yleensä ajatellaan, että keskiaika Euroopassa oli tuommoinen reilun 1000 vuoden ajanjakso. No, keskiajalla suurin osa ihmisistä oli maanviljelijöitä. Eli vaikka keskiajasta useasti tuleekin mieleen ritaarit, kuninkaat, ehkä munkit tai papit, jotka jossain luostarissa mietti elämäänsä, niin siltikin suurin osa keskiajalla eurooppalaista ja vielä pitkän keskiajan jälkeenkin oli maanviljelijä, jotka teki sitä arkista työtään ja tuotti ihmisille ruokaa syötäväksi. Kirkolla, ja nimenomaan katolisella kirkolla, sillä kirkolla, jonka johtaja on se paavi, joka tälläkin hetkellä Roomassa päämajansa pitää, niin sillä katolisella kirkolla oli merkittävä asema keskiajan Euroopassa. Se näkyy esimerkiksi semmoisessa, että kirkko pystyi päättämään, mitä ihmiset se syö minäkin päivänä. Viittaan tässä nyt esimerkiksi tämmöisiin paastosäädöksiin, joita kirkko ihmiselle antoi. Esimerkiksi milloin ihmisen sai syödä lihaa. Siitä kirkko pystyi päättämään keskiajalla aika pitkälle. Sitten monet Euroopan valtiot muodostuivat keskiajalla. Tästä esimerkkinä on se, kun oli Kaarle suuren valtakunta, joka käsitti aika suuren osan nykyistä Länsi-Eurooppaa. Kun Kaarlen valtakunta sitten hajosi, niin se jakautui 3 osaan, jotka on melkein yksi yhteen nykyinen Ranska ja Saksa. Ja sitten osa Italiaa. No Saksa ja Italia menee vähän sekaisin, mutta joka tapauksessa esimerkiksi Ranskan valtakunta, se alkoi jo muodostua siinä, kun Kaaren suuren valtakunta hajosi osiin. Ranska ehkä paransi esimerkiksi näistä valtioista, jotka alkoi keskiajalla jo muodostua. Toki Euroopan valtioista jotkut, niin kuin esimerkiksi Suomi, on melkoisen nuoria ilmiöitä pitkälle sitten täällä jossain 1900-1800-luvun vaihteessa syntyi. Sitten ihmiset jakautuivat keskiajalla säätyihin. Säätyjähän keskiajalla oli papisto, eli kirkollissääty, porvarit, eli kauppiaat ja käsityöläiset, talonpojat, eli nämä suuri joukko maanviljelijöitä, ja sitten aatelisto, johon kuului esimerkiksi nämä ritaarit, joista keskiajalla monesti tunnetaan. Ja nämä säädyt säätyivät aika paljon ihmisten elämää, ja se, että jos ihminen oli sattunut syntymään vaikka talonpojaksi, niin eipä siitä juuri ritaria tullut. Tai porvari harvemmin ryhtyi papiksi. No, papiksi ehkä pystyi ryhtymään porvarikin, mutta joka tapauksessa ne säätyrajat oli aika semmoisia tiukkoja keskellä Euroopassa. Ja pitkälti siitä, mihinkä säätyyn oli syntynyt, niin sitten määrät, minkälainen ihmisen elämästä tuli. Useasti aatelisilla meni aika paljon paremmin kuin sitten tavallisilla talonpojilla. No tässä oikeastaan oli semmoiset asiat, jotka mun mielestä tässä historian keskiajan Eurooppaa käsittelevässä jaksossa oli olennaisia. Tietysti tästä on jäänyt yli ristiretket, musta surma eli rutto ja monta tämmöistä todella tärkeää tapahtumaa, mutta niitä te voitte sitten itse kerrata esimerkiksi näistä videoista tai sitten siitä historian oppikirjasta. Mutta minä kiitän mielenkiinnosta ja
Näkemiin vaan ensi kertaan.